oikein loistavaa päivää taas kaikille katsojille. Se on Jere täällä ja tällä kertaa esitellään mun jääkiekko, tai miten sanois, lyhyemmällä sanalla lätkäkamoja. Ja ensiksi kiitos erittäin paljon. Nyt on 800 tilaajaa täynnä. Te olette parhaita, muistakaa se. Ja sen kunniaksi mä teen nytten tämmösen esittelyn näistä lätkäkamoista. Vielä ne ei näy, koska mä en halua kuvata tälleen niitä, nyt siellä näkyy. Mut kuitenkin mennään aiheeseen. Vaikka nää ei oo kamoja, niin silti mä haluan esitellä. Siinä on Suomi-paita Tomasain Vaarilta, se on tosi hyvä paita. Ja kyllä mä oon silläkin pelannut sitten Tomasain sitten pipalätkäryhmästä ihan omaksi. Ja tuolla mä pelasin myös siellä, tai tuolla paidalla mä pelasin siellä Hartwall-areenalla, mutta muistaakseni se oli valkoinen, mitä siellä käytettiin, koska kun oltiin Suomessa, niin totta kai pitää olla kotipaita, ja tätä mä käytän eniten. Mä en tiedä, miksi mun käsi tärisee, kun mä otan yhden käden. Elikkä tällä mä pelaan yleensä aina tuolla treeneissä, ja nyt itse kamat. Ja mä voin sanoa sen, että nää ei ole mitään kaikista parhaimpia kamoja tai semmosia, että olisi kunnon 2 tonnin luistimet ja 2 tunnin maila ja semmoset, vaan aika halpiskamoja silleen. Mutta mennään sitten kuitenkin aiheeseen. Tässä näkyy, esitellään esimerkiksi nää eka. Nää on nähtävästi Bauerin Supremet, tämmöset kyynärsuojat. Joo, hyvät nää on. Mä en tiedä, että mitäs muita on semmosia. Ja mun mielestä nää on ihan hyvin toiminut nää, vaikka näihin ei oo tarpeeksi, tai näihin ei oo silleen niinku tarvinnut hirveästi tuolla treeneissä, kun ei ollut mitään semmosia, että olisi kyynärpää edellä kaatunut tai jotain olisi tapahtunut. Ja muuten nää on ihan hyvät. Sitten hanskat tietysti, Bauerin tämmöset, Vapor 600X tai joku semmonen, ja nää on ihan hyvät. Ja tämmöset sopivaa isot, että ei ole kuitenkaan liian tiukat. Vähän jää tilaa tonne silleen reilusti, että pystyy sitten vaikka heittää tälle, että jos tulee vaikka joku tappelu. Ja sitten tässä on tämmöset Supremen, mitkä nämä on, Baueri totta kai. Nämä on vähän pienet, mutta hinta oli niin iso noissa isommissa, että ei riittänyt, kun oli 100 euron budjetti saada noin lätkäkamat, mutta kuitenkin noin mailat ja muut luistimet on aina kalliita. Niin lätkäkamat oli kuitenkin joku päälle 100 ja nämä on joku juniorikoko, sen takia ne on vähän pienet mun jalkaan, mutta kyllä mä jossain vaiheessa tuun hommaamaan sitten isommat, kun on sitten hyvä aika. Ja mitäs muita? Totta kai alusuojat tai munasuojat ja large, koska mulla on iso. Joo. Ja Bauerit, SR ja semmoista. No on ihan hyvät. Näitä mä oon käyttänyt. Totta kai kannattaa myös käyttää niitä, jos pelaatte lätkää. Aina kannattaa ottaa, koska milloin tahansa voi osua kiekko minne tahansa. Sitten tässä on itse. Mikäs tää on? Mä en muista. Hartiasuoja tai joku tämmönen. Ja sit siinä on tämmönen. Kaikki tietää, jotka on kattonut lätkää tai kattonut, kun jotkut laittaa kamoja päälle. Eli tää on Bauer ja mikäs merkki, S150. Tää on ihan hyvä tämmönen, et ei ole kuitenkaan liian iso tai liian pieni, et se kuitenkin on ihan sopiva. Ja mitäs muita tässä oliskaan? Joo, totta kai maila sitten tässä. Tää on ihan perus tämmönen Bauerin Nexus 6000, et tällä kyllä pärjää jo hyvin ja en mä oo hirveesti edes tarvinnut mitään kalliimpaa mailaa. Mä en muista tän hintaa tarkalleen, mut kuitenkin tää on sen arvone, että tällä kyllä tykkää pelata. Ja jossain vaiheessa mä tuun kuitenkin hommaamaan toisen mailan, jos tapahtuukin semmonen juttu, että maila hajoo kokonaan. Ja musta teippi on myös tosi hyvä tälle, että ennen kyllä käytti palkosta, mut nykyään musta on se juttu. Ja totta kai luistimet, niitä ei kannata koskaan unohtaa. Elikkä tämmöset ihan perus, tai en mä tiedä onks nää ihan perus, Baueri ja X6000, tai mikä se on, 300, ei 6000. Ja tämmöset ihan, miksi tää ei tarkenna koskaan?
puhelin, voisitko toimia normaalisti silloin, kun minä kuvaan? No niin, elikkä tämmöset. Koko oli, ootas missä se näkyy, mä en muista ihan tarkalleen, suunnilleen joku 43 tai 44 on se mun jalan koko, et nää on tosi hyvät ja näillä sitten, näillä pärjää hyvin peleissä, että se on hyvä juttu. Ja niin kuin huomaatte, tässä on näitä paitoja ja juu, ai niin kypärä vielä, kypärä totta kai pitää ottaa. Elikkä tämmönen Bauer ja mitäs muita. Tän merkkiä mä en tarkalleen tiedä. True Vision, tos lukee. True Vision. Miksi et voi tarkentaa? Siinä FM 200, tai miten. Mä en osaa puhua nyt vieläkään. Elikkä tämmönen aika perus Bauerin. Ei hirveän kallista tai semmoista merkkituotetta tarvii olla, mut tämmöisellä pärjää tosi hyvin, et tää on hyvä. Mutta kuitenkin, mä en tiedä onks tässä sen enempää puhuteltavaa tai kuvattavaa, mutta juu. Niin kuin sanoin, niin ei ole mitään kallista tai semmoista hirveä laatukamaa, että kyllä noilla pärjää, vaikka ne ei olekaan semmosia hirveän hintavia, eikä tarvii ollakaan, niin tää on ihan hyvä ja mulla ei ole muuta tässä tällä kertaa. Elikkä tykkää ihmeessä, jos haluat lisää jotain tämmösiä lätkäaiheisia videoita, ja laita ihmeessä kommentti alas, mitä sulla on, jotain kamoja ja semmosia, niin mä voin myös tsekkailla niitä, että onko teillä parempia tai sille vähän huonompia tai miten nyt sanois, mut mä luulen, että aika monella on parempia kuin mulla, mutta kuitenkin saa lähettää muitakin juttuja, kysymyksiä ja muita kerrottavaa, jos teillä on, ja tilaa ihmeessä kanava, jos et ole vielä tilannut ja haluat lisää tämmösiä videoita tai jotain muita musiikkia, pelivideoita, haastetta, vlogia tai ihan mitä tahansa. Ja kellonappia kannattaa myös painaa, niin sulle tulee aina ilmoitus, milloin mulla tulee uusi video, ei tässä muuta. Se on mun puolesta. Morjens!